Tämä kiehisten teko on vähän semmoinen, mille on tullut vitsautua monta vuotta, koska itse en ole siinä mikään hyvä. En ole sitä koskaan vaivautunut opettelemaan, mutta otin nyt tänä talvena semmoiseksi tavaksi sen, että aina kun lähden mökiltä, niin mä pyrin, että sitten olisi seuraavaa kertaa varten sytytyspuut ihan niin kuin kiehisillä veisteltynä. Mä oon yrittänyt sitä nyt opetella. Nykyään se ei ole millään tavalla välttämätöntä, kun aina löytyy hyvää tuohta ja sytykettä ja sytytyspalaa ja kaiken näköistä konstia ja kaasusytytintä ja miteliä. Niin se on vähän semmoinen unohtunut perinne, mutta tämä on mun mielestä hemmetin hauskaa tehdä näitä. Ja mä ajattelin, että voitaisiin kokeilla tänään vähän erilaisia puukkoja ja miten se vaikuttaa. Mulla on vähän tämmöistä pientä, toi nyt todennäköisesti ei tule toimimaan. Mulla on tuossa kirveskin. Mä eilen illalla terottelin näitä. Ihan sillä lailla pintapuolisesti nopeasti hiomakivellä. Ei ole mitenkään priima kunnossa, mutta mitä mä eilen kokeilin muutamaa tempasta ja aamulla tein niillä sitten tulet, niin hyvin se lähti, että ei tarvinnut laittaa mitään lisäsytykettä. Niin katsotaan, miten tänään onnistuu. Siellä on varmasti kommenteissa taas sitten semmoista tosi kokenutta kiehisen veistäjää, niin mä jotenkin toivoisin, että milläs puukolla aloitetaan. Otetaan tolla. Mä eilenkin tein tällä, niin tää toimii ihan hyvin. Katsotaan. Mä toivoisin sillä lailla, että jos joku niinku huomaa, että tässä on jotain sillä lailla isosti pielessä tässä mun tekniikassa, niin tee ihmeessä oma video, missä näytät, miten se sujuu. Niin siitä oppii parhaiten. Niin se on aina vähän hirveän vaikeaa tekstistä sillä lailla sitten oppia. Tää on tämmönen Marttiinin vanha puukko. Tässä on tämmönen niin sanottu kelokahva. En muista, mikä tämän mallin nimi on, mutta suhteellisen teräväksi sain sen tulla hiomakivellä. Katsotaan, millaista jälkeä tällä tulee. Et mä huomasin itse, että koivu, no mulla ei ole muuta kuin koivua, niin mä oon koivusta tehnyt, mutta mänty olisi varmaan vielä parempi. Ja tässä on tosi hyvä tehdä, koska tässä on tää tämmönen karhea terassi kautta eteismatto. Niin helppo löytää sitten ne lastut, mitkä irtoilee. Huomasin, että jos tuolla lumihangessa esimerkiksi tekee, niin ne lentelee sinne pitkin poikien, että on vaikea nähdä ja tällainen. Se ei hirveästi haittaa, että jos niitä lastuja irtoilee, niin niitä voi kuitenkin käyttää sytykkeenä. Ja nämä on tämmöisiä ihan perusklapimittaisia puita, mitä mä tuossa pilkoin vähän pienemmiksi. Ja mä teen sillä lailla, että mä teen vähän fiiliksen mukaan. Saatan joihinkin tehdä molempiin päihin, mutta se nyt ei periaatteessa ole välttämätöntä. Mä yritän tehdä tällä, että mä teen niinku kulma kerrallaan ja sitten katsotaan, mitä siitä syntyy. Mä niinku aloitan hieman yli ton puolen välin, jotta tässä sitten on semmonen kohta, mistä voi pitää kädellä, jos päädytään vaikka kääntää tää. Ja mä aloitan tuolla kärjellä, koska niinku sieltä saa sen tommosen kihartuvan tohon noin. Mä jostain luin, että jotta tämä olisi niin kuin oikeaoppisesti hyvä, niin siinä pitäisi olla niin kuin 4 tuommoista lenkkiä tavallaan. Ja mä sanon, että itsellä ei todellakaan onnistu. Kaikista kiharintahan siitä tulee silloin, kun siihen saadaan, jos ajatellaan tuota puuta niin kuin tasoissa, että siinä on ne puun syyt. Jos siihen saadaan niin kuin 1 tai 2 tavallaan tuommoista syytä, mitä pitkin niin kuin veistetään tuosta tai vuollaan, niin silloinhan se noin lähtee niin kuin näitten, niin se lähtee kihartuu helpoiten, mutta sitten taas toisaalta myöskin silloin se on helpoin poikkasta, että ne irtoilee sitten. Mutta ei se haittaa, niin kuin sanoin, se on silti hyvää sytykettä ja niitähän voi sulloa sitten tuonne väliin. Tässä on just se, että tässä helposti teloo itteensä, minkä takia tämä on hyvä tehdä tällainen niin kuin lattiaa vasten, tässä tapauksessa just tätä mattoa vasten, koska se niin kuin oikeasti mä pystyn sitä pitämään tossa, niin se ei mihinkään lähde. Mä tuolla etusormella pikkasen. Mä huomasin, että tossa on tosi hyvä paikka pitää etusormeja tossa terän lappeella tavallaan tossa noin. Jos mä pitäisin sitä täällä alla, niin se jotenkin vähän vempuloi tossa. Ja kyllä se silläkin onnistuu. Mutta tossa kun sitä pitää, niin sillä pystyy niinku lisää vähän sitä tarkkuutta. Ja jotenkin se tuo siihen semmoista kivaa tatsia. Tämä on jotenkin tosi koukuttavaa. Mä oon tykännyt tästä tosi paljon, koska niin kun,
se on palkitsevaa sitten, kun se lähtee onnistuu. Siirrytään tuohon toiselle reunalle. Siis tässähän on niinku näissä, no katsotaan sitten vielä se sytytys itse asiassa sen jälkeen, kun sit kun mä oon saanut nää aikaiseksi. Siis semmoset tekijämiehet, niin nehän vetää tätä niinku tosta, niin ne vetää niinku tota juustoa konsanaan tosta vaan. Ja ei yksikään katkee. Tiedän, että semmosia on. Mulla tää ei nyt lähde niin hyvin. Mutta tota kyllä tää... Ei hemmetti. Sit kun siihen alkaa tulla toi... Tavallaan, että kun on liian monta jo katkennut, siihen alkaa tulla tämmönen kolo, niin huomasin, että sit se alkaa olla tosi vaikea niinku... saada pysyä se haukkaa sitten. Siinä pitää muovata tota veistä niin, niin paljon, että sit se alkaa helposti haukkaamaan liikaa. Niin tota, sit mä niinku tykkään vaan siirtyä seuraavaan. Ja sit huomaan nytkin sen, että tässä niinku tosi herkästi alkaa tällä vasurilla ottaa myös tähän niinku voimaa. Että niinku ihan turhaan painaa tällä vasemmalla. Ja tota, siitä ei ole niinku mitään hyötyä. Et tässä vaan pitää olla terävä veitsi ja muistaa niinku se, että tätä ei tarvitse niinku painaa läpi tuosta maasta. Että se ei ole niinku se pointti, vaan tämän pystyy tekemään niinku ihan tällainen niinku lopulta niinku hyvin kevyesti. Avataan tuota ovea vähän, kun tässä on hirveän kuuma ja jotenkin kauhean pimeä. Nyt ehkä voidaan laskea tuota. Iso arvoakin pikkusen. Näette vähän paremmin, mihin me jäätiin tonne jonnekin. Siis, no näkyy, niin se... Tossa taas kun veistetty, niin siinä on toi kolo, niin sit se on melkein helpompi lähteä tuohon reunaan taas tekee uutta. Että tota... Mulla ei ole niinku pointtina tehdä sillai mitään niinku kauneus. Tässä ei tehdä niinku mitään koristusta, vaan tää on niinku ihan semmoista niinku käytännön harjoittelua, koska onhan tää niinku nastataitoisilla osata, edes jotenkuten. Ja sit yksi tapa on tehdä just tommoista vähän niinku pientä. Ja mä oon huomannut, että se on niinku huomattavasti helpompaa. Eli niinku tollain. Tuota voi tehdä sillä aika nopeastikin. Siihen alkaa tulla tommosta. Tonnehan voi sulloa sit noita lastuja, jos haluaa. Siihen ei tule niin isoa tommosta kiharaa. Näähän toimii niinku tietyllä tapaa vähän niinku tulitikut sitten. Eli niinku se on tässä sillä hauska. Tai tavallaan vähän se idea, että jos se puukin on vähän kosteeta, niin sitten kun sä saat tuolta vähän raavittua tuota esiin ja se palaa herkemmin, koska siinä niinku ilma tietysti kiertää paremmin sitten tuo välissä, siinä on sitä palavaa aineesta just sopivasti, niin se tota kuivattaa sit samalla, kun siitä lähtee yksi palamaan, niin sit se kuivattaa, voi hitsi, kuivattaa ne viereiset siitä ja tuohon keskellekin just hauska tehdä muutama, niin sit kun tää heittää tota periaatteessa niinku siihen tulipesään vaikka, jos on kamina tai joku, niin se jää niinku näin, niin se jää irti maasta, niin se niinku auttaa taas tosi paljon sitä syttymistä. Ilma kiertää siellä ympäriin sit tosi hyvin. Nyt siirrytään seuraavaan, tehdään tuossa toinen, kokeillaan ihan toista puukkoa. Se oli semmonen, se Marttiini, kokeillaan toista Marttiinia, tää on tämmönen kromiteräs, tämmönen ruostumaton, mitä ensimmäistä kertaa ikinä eilen myöskin hioin. Että tota, siinä näkyy noita hiomajälkiä. Tuohon oli tullut muutama kolhu, mutta kyllä tästä niinku terävempi tuli. Hieman jotenkin haastavampi tää oli terottaa kuin tommonen perus hiiliteräksinen. Mutta tota, tää on ollut mulla niinku kalareissuilla tosi paljon.
minkä takia tähän on tullut kolhu. Ja sitten tämä on silleen tosi näppärä kalareissulla, koska ei tarvitse niinku stressata siitä, että kun kaloja perkaa ja muuten tämä kastuu, niin tämä voi unohtua ihan hyvin reppuun. Se ei mene miksikään, mutta otetaan tosta joku hyvä kepakko taas. Katsotaan, miten tällä sujuu. Kyllä tämä niinku hyvin menee, tosi hyvin. Tässä tulee vähän tämmöistä sahaavaa liikettä tehtyä, koska mä en ole niin... Mä tiedän, että sen pystyisi tekemään periaatteessa yhdellä niinku viilolla tonne, mutta mulla käy helposti sit niin, että se... Noin, se ei, mä en osaa niinku hallita sitä voimaa. Mä mieluummin sitten teen niinku pieniä kerrallaan. Pieniä liikkeitä varovaisesti. Tollain. Noin, tossa alkaa taas tulla toi, että kun mä veistin siihen liian syvän tommosen, niin sit jos mä lähden täältä vetää uutta, niin sit tossa se ohenee tietysti, koska se haukkaa niinku ilmaa, ja sit se katkee. Ja sit jos mä taas rupean täältä veistää, niin se onnistuu vähän paremmin, mutta sit se helposti haukkaa liikaa, koska tossa sit kulma nousee. Eikä mä lähdin niinku tavallaan ihan väärin taas tossa niinku duunaan sitä. Että tässä on niinku tosi tärkeä, että se kulma on, se, noin, se kulma täytyy olla. Mä haukkasin liian ison palan, jos pitää lopettaa aikaisemmin. Tohon lopettaa. Ehkä täällä on pikkasen vaikea. Toki puuki on nyt eri. En tiedä. Ehkä joutuu pikkasen enemmän käyttämään voimaa. En tiedä. Ja tää niinku suht hyvin tulee. Musta tuntuu, että tässä on ehkä jyrkempi kulma. Niin se on hieman erilainen. Ehkä hieman huonompi. Tähän homma. Eihän näitä, mitkä on ruostumattomasta teräksestä tehty, niin näitä ei sillä superteräväksi, niin kuin yhtä teräväksi kuin hiiliteräksistä, niin oikein saakkaan. Nää ei ole koskaan parhaita mahdollisia vuoleskelupukkoja. No. Ja sitten nyt jotain tulee kuitenkin. Kokeillaan tuohon toiseen päähän vielä. Vähän joutuu niinku enempi sahaa. Ja se huomaa, että ei ole yhtä hyvä kulma ja terä tuohon. Ja tietysti just, jos on tosi kokenut tässä, niin se pystyy kyllä varmasti ihan terällä kuin terällä tekemään. Käymme siirrytä seuraavaan. Se tuli testattu siinä. Ei ole niin nautinnollista tuolla vääntää noita. Kokeillaanhan piruuttaan pikkusta. Otetaan tämmönen vähän pienempi puukin. Otetaan miten tuolla. Wow. Siis tää on ainakin pirun terävä. Tässä on hyvä hiiliteräs. Terä. Kyllä se niinku lähtee ihan pirun kevyesti. Hieman niinku huono ehkä toi, kun toi on niin kapea toi terä. Mutta helposti lähtee niinku ihan liian pitkä. Sitten lähtee näköjään haukkaakin helposti. Joo, tossa on, tää onkin jännä. Tää toimii ihan eri tavalla. Ei niinku huono kuitenkaan. Ei tuolla saa semmoista kiharaa ihan yhtä hyvin, ainakaan minä en saa. Mutta saa kuitenkin noita koloja. Tähän nyt ei varmaan varsinainen kiehinen sitten olekaan, mutta... Ei tässä nyt kauneudesta tätä tehdäkään.
siihen tuli vähän kiharaa sitten. Joo. No, eiköhän se ollut siinä. Tolle ei tosiaan, niin kuin huomasitte, niin ei tullut semmoista hyvää kiharaa. Mulla on sitten toi itse tehty puukko. Mä säästän sen viimeiseksi. Mä voisin kokeilla tätä Fiskarsin tämmöistä retkikirvestä. Miten tämmöisellä? Tää on vähän järeä, mutta kyllä se lähtee haukkaa aika iso pala. En välttämättä suosittelisi tätä. Mut niin kuin näkyy, niin kyllä tälläkin voi veistellä. Tää vaatii ehkä vähän enempi harjoittelua. Kyllä tää terävä on ja lähtee vetää tommoset tosi leveetä lastua. Toki kun tässä on nyt tavallaan ihan eri tekniikka, miten mä tavallaan tätä nyt teen. Painan vaan suoraan alaspäin. Ei oo minkäännäköistä tämmöstä. Mä en nyt niinku lähde tekemään siihen tommoista tiettyä kulmaa. Mut joo, en mä tää vähän. En tiedä. Kokeillaan tuota vielä. Ei tää huono oo. Täältä tulee aika hyvät kiharat, täytyy sanoa. Aika nätisti lähtee. Joo. Mut joo, annetaan se olla. Siirrytään sit tohon viimeiseen, ettei tule aivan liian pitkä. Se oli semmonen. Sitten kokeillaan tätä, ehkä jotkut muistaa, kun tein tämän puukon muutama vuosi sitten. Tossa on aika hyvä. Kokeillaan tohon. Mulla on kovat toiveet tästä. Oi oi. Kattokaa miten se leikkaa. Siis tää on niinku, tässä on taas tosi mielenkiintoinen, tässä on ihan erilainen tuntuma. Toki pakko näyttää, siis jos otetaan toi, tää oli ehkä niinku, nää on ehkä nyt ollut parhaat. Mut siis, huomatkaa niinku toi, näissä on sama mitta käytännössä, mut terän muoto on ihan eri. Tää on hitusen terävempi kuin tämä, kevyempi tehdä, mutta toi terän muoto on niin erilainen, että se käyttäytyy eri tavalla siinä puun pinnalla, että se vaatii erilaista movea vähän, erilaista liikehdintää, niin täytyy vähän hakea. Mutta tää on oikeasti ehkä mun suosikki näistä. Tää lähtee ihan niinku, tällä lähtee tosi ohutta siivuun, tosi kevyesti. Ihan tommoista pientä kiharaa. Mutta kulma on semmonen tosiaan, että se lähtee tekemään niin ohutta pientä, että mun on niinku vaikea saada se sillä lailla, että se koko ajan katkee. Katkee ihan jatkuvasti. Et mä uskon, että tää on ehkä paras näistä mun puukoista tähän, mutta tosi haastava. Eli mun pitää niinku vähän opetella tätä, kun mä en ole tällä kokeillut tätä vielä aikaisemmin. Mun pitää niinku vähän hakea tätä. Mutta niin kuin ehkä huomaat, kun lähtee tuosta kärjestä painaan, niin se, en tiedä miten hyvin se näkyy, mutta siis se lähtee heti kihartaa tollain nätisti. Mutta siis tosi herkästi katkee. Mä en sillä tiedä, että mikä näistä niinku pitäisi olla paras, että minkälainen terän muoto tässä olisi toimivin. Mulla ei ole niinku mitään hajua.
Mutta tota... Mennään kokeilemaan. Mä viimeistelen nää ja kokeillaan sitten, että saadaanko me syttymään ihan vaan näillä toi kamina. Siellä on näköjään vielä muutama edellinen kepakko. Ja toi toinen oli näköjään ihan pelkkää hiiltä vain. No, ehkä se palaa siellä. Pitäisikö toi kuitenkin... Kääntää vaikka pystyy tonne. No niin, siinä nyt on meille tilaa. Nähä ei tietenkään mahu tänne, kun tässä on niin pieni tää tulipesä. Pitäisi olla puolet lyhyempiä, mutta laitetaan ne nyt tonne sit pystyyn. Ja viistosti ja kaikenlaisesti. Otetaan tuosta tuota katsotaan, mitä meidän käy. Tämähän on ihan siis hemmetin kuivaa puuta, että pitäisi ihan hienosti lähteä. Voidaan heitellä tonne vielä, mulla on tästä tää yksikin vielä. Voidaan vaikka tuikin laittaa tuohon. Heitellään sinne tuota viimeiset. Hyvin se lähtee palaan. Niin kuin näkyy, just ihan turha sulloa sinne jotain paperia ja kartonkia. Ja jos ei tuota tuohtakaan sattuisi olemaan, niin kyllä se ei ehkä tullut kaikista kauneimmat kiehiset, mutta kyllähän se niinku asiansa ajaa.